Mitä jos sanoisin sinulle, ettei maailmankaikkeus ole koskaan lakannut kuuntelemasta sinua? Ei sekunniksikaan. Ei silloinkaan, kun nukuit sikeästi, etkä silloin, kun uskoit olevasi täysin yksin huoneessasi, tai kun murisit jotakin hampaidesi välistä ajatellen, ettei kukaan kuullut. Jokainen sana, jokainen ohikiitävä ajatus ja jokainen syvä tunne, jonka olet elämässäsi kokenut, on tallentunut hiljaiseen älykkyyteen, joka toimii kaiken olemassa olevan taustalla. Ja häiritsevintä tässä totuudessa ei ole se, että maailmankaikkeus kuulee sinua, vaan se, että se myös vastaa sinulle. Jatkuvasti, taukoamatta, ilman suodattimia, tuomitsematta sitä, onko pyytämäsi asia sinulle hyväksi vai pahaksi, välittämättä siitä, hyödyttääkö oletuksesi sinua vai tuhoaako se sinut hitaasti. Pysy kanssani loppuun asti, sillä tulet löytämään tarkan mekanismin, jonka Niilo Kotiranta paljasti yli 70 vuotta sitten, periaatteen, joka on niin voimakas, että monet pitivät sitä vaarallisena, ja siksi se pidettiin vuosikymmenien ajan piilossa pienissä piireissä, kaukana suuresta yleisöstä. Tulet ymmärtämään, miksi rukouksiasi ei näennäisesti kuulla, miksi useimmat ihmiset saavat täsmälleen päinvastaista kuin mitä he sydämensä pohjasta toivovat, ja kuinka voit kääntää tämän yhtälön tästä päivästä alkaen, jo tänä iltana, ennen kuin edes suljet silmäsi nukkumaan. Tulet käsittämään, miksi monet manifestointikirjat, kalliit kurssit ja modernit tekniikat eivät yksinkertaisesti toimi sinulle, vaikka ne tuntuvat toimivan ihmeellisesti muille. Vastaus ei ole siellä, missä kuvittelet. Se on paljon lähempänä kuin uskotkaan. Mutta ennen kuin paljastan sinulle koko kaavan, minun on saatava sinut ymmärtämään jotakin, mikä todennäköisesti muuttaa tavan, jolla näet oman elämäsi tästä hetkestä eteenpäin. On olemassa yksityiskohta, pieni vivahde, jota melkein kukaan ei huomaa, ja joka erottaa helposti manifestoivat ihmiset niistä, jotka viettävät koko elämänsä odottaen ihmeitä, joita ei koskaan kuulu, toistaen voimalauseita, jotka eivät tunnu koskettavan todellisuutta, ja anoen taivaalta vastauksia, jotka tuntuvat katoavan hiljaisuuteen. Tuo yksityiskohta ei ole siinä, mitä pyydät. Se ei ole edes siinä, kuinka paljon sitä haluat tai kuinka paljon uskoa panet sanoihisi. Se on jossakin paljon hienovaraisemmassa, melkein näkymättömässä ja aineettomassa, ja kun löydät sen, tulet ihmettelemään, kuinka on mahdollista, ettei kukaan ole opettanut sitä sinulle aiemmin, ja kuinka olet voinut elää niin monta vuotta tietämättä sitä. Tulet tuntemaan outoa sekoitusta helpotusta ja raivoa. Helpotusta, koska nyt sinulla on avain. Raivoa kaiken sen ajan tähden, jonka hukkasit ilman sitä. Ymmärtääksemme todella tämän totuuden, meidän on palattava alkuun. Ei tämän videon alkuun, vaan kaiken alkuun. Siihen hetkeen, jolloin aloit tietämättäsi ohjelmoida sitä todellisuutta, jota tänään elät, kärsit, juhlit tai kyseenalaistat. Lähes vuosisata sitten, vaatimattomassa huoneessa Helsingissä, mies nimeltä Niilo Kotiranta alkoi puhua jostakin, mitä monet pitivät hulluutena, harhaoppina tai puhtaana fantsiana. Syntynyt Hailuodon saarella 1800-luvun lopulla suureen ja työteliääseen perheeseen, Niilo oli saapunut Helsinkiin vasta nuorena teininä, polttavana unelmanaan tulla tanssijaksi ja näyttelijäksi pääkaupungin lavoille. Ja jonkin aikaa hän onnistuikin siinä. Hän nousi näyttämöille, matkusti ympäri maata, kiersi Eurooppaa ja tutustui taidemaailman vaikutusvaltaisiin ihmisiin. Mutta jokin hänen sisällään, hiljainen mutta sitkeä ääni, sanoi hänelle jatkuvasti, että hänen todellinen tehtävänsä oli muualla. Että hän oli tullut maailmaan välittämään viestin, jota hän itse ei tuossa vaiheessa vielä täysin ymmärtänyt. Kaikki muuttui, kun hän tapasi mystisen miehen, oppineen viisaan nimeltä Aatami Heikkinen, josta tuli hänen mentorinsa 7 intensiivisen ja päivittäisen opiskeluvuoden ajaksi. Aatami ei opettanut hänelle uskontoa perinteisessä mielessä. Hän ei opettanut akateemista filosofiaa. Hän ei antanut tyhjiä tekniikoita. Hän opetti jotakin paljon radikaalimpaa ja tavalliselle mielelle häiritsevämpää. Hän opetti, että ihmisen mielikuvitus on kirjaimellisesti Jumala toiminnassa ihmisen sisällä. Että jokainen asia, joka elämässäsi on, aivan jokainen ilman poikkeusta,
päätyi sinne, koska sinä ensin kuvittelit sen, tunsit sen todeksi ja oletit sen olevan totta jossakin sisimpäsi syvässä sopukassa, vaikka et muistaisikaan tarkkaa hetkeä, jolloin sen teit. Ja tässä kohtaa tarinasta tulee epämiellyttävä, sillä jos tämä on totta, silloin kaikki, mikä elämässäsi on juuri nyt, kauniit asiat, ja myös ne, joita inhoat, ne, joita häpeät hiljaa, ja ne, jotka saavat sinut tuntemaan itsesi kohtalon tai sattuman uhriksi, kaikki se on sinun luomaasi, ei käsilläsi, ei suorilla fyysisillä teoillasi. Loit sen sisäisellä maailmallasi, sillä hiljaisella keskustelulla, jota käyt itsesi kanssa heräämisestä nukahtamiseen asti, jokaisella sisäisellä tuomiolla, jonka annat itsestäsi, muista mahdollisuuksistasi ja siitä, mitä uskot ansaitsevasi tai olevasi ansaitsematta tässä elämässä. Kuvittele hetkeksi, että rintaasi aivan sydämesi päälle on kiinnitetty näkymätön mikrofoni. Mikrofoni, joka tallentaa jokaisen asian, jonka tunnet syvästi, jokaisen asian, jonka oletat itsestäsi sisimmässäsi, ja jokaisen salaisen identiteetin, jota kannat kenellekään kertomatta. Tuo mikrofoni on kytketty suoraan jättimäiseen tehtaaseen, joka tuottaa todellisuuttasi taukoamatta 24 tuntia vuorokaudessa 7 päivänä viikossa. Eikä tuo tehdas tuomitse, onko sille lähettämäsi asia hyvää vai pahaa, hyödyllistä vai tuhoisaa. Se yksinkertaisesti valmistaa sen. Se manifestoi sen. Se tuo sen fyysiseen maailmaan, jotta voit kokea sen nahoissasi. Se on täydellinen, tottelevainen ja erehtymätön kone. Ja juuri siksi se on myös vaarallinen sille, joka ei ymmärrä, miten se toimii. Niilo korosti kiihkeästi, että useimmat ihmiset elävät täysin väärinpäin. He haluavat muuttaa ulkoista maailmaa ennen kuin muuttavat sisäistä maailmaansa. He haluavat nähdä ensin ihmeen, saada ensin todisteen, jotta voisivat sitten antaa itselleen luvan uskoa. Ja se on hänen mukaansa kuin yrittäisi siirtää varjoa ennen kuin siirtää esinettä, joka sen heittää. Mahdotonta. Turhauttavaa. Hävitty sota jo alusta alkaen. Taistelu, jota ei koskaan voiteta, koska se sotii luomisen luonnollista järjestystystä vastaan. Ja tässä kohtaa minun on pidettävä tauko, sillä se, mitä aion kertoa, liittyy suoraan johonkin, mikä muutti oman tapani nähdä raha ja runsaus yleensä. On olemassa poikkeuksellinen materiaali nimeltä rikkauden koodi, joka kokoaa yhteen juuri ne periaatteet, joita Niilo opetti siitä, miten maailmankaikkeus vastaa sisäisiin oletuksiisi sovellettuna erityisesti varakkuuden ja taloudellisen menestyksen vetämiseen puoleensa. Se ei ole vain yksi motivointikirja tuhansien joukossa. Se ei sisällä onttoja voimalauseita tai tyhjiä lupauksia. Se on käytännöllinen ja syvällinen kooste niistä tarkoista mekanismeista, joita varakkaat ihmiset aktivoivat sisällään, usein tietämättään, ja jotka pitävät valtaosan ihmisistä puutteen vankeina ymmärtämättä miksi, vaikka he tekisivät kovasti töitä, säästäisivät ja yrittäisivät parhaansa. Jos tunnet tekeväsi enemmän töitä kuin useimmat ja tekeväsi kaiken, mitä oletetaan tekevän oikein, mutta raha tuntuu haihtuvan käsistäsi ennen kuin se edes saapuu. Kyseessä ei todennäköisesti ole fyysisen ponnistelun puute. Se on syvän sisäisen identiteetin ongelma. Se on se hiljainen ja jatkuva keskustelu, jota käyt itsesi kanssa rahasta, ansaitsemisestasi, siitä, mikä on mahdollista kaltaisellesi ihmiselle, taustastasi ja perheesi historiasta rahan suhteen. Rikkauden koodi näyttää sinulle askel askeleelta, kuinka käännät tämän perityn ohjelmoinnin, kuinka tunnistat ne tuhoisat oletukset, joita kannat tietämättäsi, ja kuinka korvaat ne niillä, joita todella menestyvät ihmiset pitävät aktiivisina sisäisessä maailmassaan. Löydät linkin tämän videon kuvauksesta, aivan alapuolelta. Tutustu siihen rauhassa katsottuasi tämän, sillä se, mitä opit seuraavien minuuttien aikana, vahvistaa juuri sitä, mitä tuo materiaali opettaa sinua soveltamaan arkielämääsi tuloksilla, jotka näet manifestoituvan paljon nopeammin kuin kuvitteletkaan. Palataan nyt Niilon opetuksen sydämeen, sillä se, mitä seuraavaksi tulee, on kohta, jossa kaikki alkaa todella käydä järkeen. Niilo puhui asiasta, jota hän kutsui oletuksen laiksi. Ja tämä laki oli hänen omien sanojensa mukaan
jotka hän lausui kuuluisissa luennoissaan 1940- ja 50-luvuilla, voimakkaampi kuin mikään perinteinen rukous, uskonnollinen rituaali tai henkinen tekniikka, jonka ihmiskunta on koskaan keksinyt. Hän sanoi suurin piirtein näin, lähes raa'alla selkeydellä: se, mitä oletat olevasi, tunteella vahvistettuna, on manifestoituva. Ei se, mitä toivot. Ei se, mitä kaipaat hartaasti. Ei se, mitä pyydät toistuvasti, vaan se, mitä oletat olevasi juuri nyt, näkymättömän identiteettisi syvyyksissä. Ja tässä on ihmiskunnan keskeinen ongelma. Lähes kaikki ihmiset olettavat huomaamattaan asioita, joita he eivät halua. He olettavat, että rahaa on vaikea saada ja helppo menettää. He olettavat, että tosi rakkaus on monimutkaista tai lähes mahdotonta. He olettavat, että terveys heikkenee väistämättä ajan myötä. He olettavat, että onni kuuluu muille, noille harvoille kohtalon valituille. Ja koska maailmankaikkeus kuulee jokaisen näistä hiljaisista oletuksista ja käsittelee niitä suorina, peruuttamattomina käskyinä, ihmiset päätyvät saamaan juuri sen elämän, jonka he olettivat saavansa, eivät sitä elämää, jota he sanoivat haluavansa ääneen tai sunnuntai-rukouksissaan. Ajattele sitä hetki. Todella ajattele sitä. Pysähdyt peilin eteen joka aamu, katsot itseäsi silmiin. Ja vaikka suusi sanoisi positiivisia voimalauseita, vaikka olisit lukenut positiivisen ajattelun kirjoja, rintasi syvyyksissä oletat, että vanhenet, olet väsynyt, asiat eivät mene hyvin, laskut kasaantuvat ja aika valuu sormiesi välistä. Tuo syvä oletus, tuo hiljainen vakaumus, tuo näkymätön identiteetti on se, jonka maailmankaikkeus rekisteröi ehdottomana totuutena. Voimalauseidesi pintapuolinen ääni jätetään täysin huomiotta. Syvä tunne on ainoa asia, jota kuunnellaan ja totellaan. Niilo selitti tätä voimakkaalla kuvalla, jota en ole unohtanut sen jälkeen, kun luin sen ensimmäisen kerran. Hän sanoi, että sisäinen minäsi on kuin radiolähetin, joka on jatkuvasti päällä. Ja koko maailmankaikkeus on jättiläismäinen antenni, joka poimii jokaisen rinnastasi lähtevän signaalin. Et voi huijata tuota antennia. Et voi koskaan valehdella sille. Voit sanoa suullasi uskovasi vakaasti johonkin. Voit toistaa sitä 1000 kertaa päivässä, mutta jos sisälläsi lähetät syvää epäilystä, perittyjä pelkoja tai selvittämättömiä kaunoja, juuri se manifestoituu fyysisessä maailmassasi ennemmin tai myöhemmin. Autot, jotka hajoavat ilman näkyvää syytä, juuri silloin, kun sinulla ei ole varaa korjaukseen. Ihmissuhteet, jotka päättyvät äkillisesti, ilman ennakkovaroitusta. Odottamattomat laskut, jotka saapuvat juuri kun aloit hengittää helpommin. Mahdollisuudet, jotka lipuvat sormien välistä viime hetkellä. Kaikki on yhteydessä. Kaikki vastaa siihen salaiseen taajuuteen, jota lähetät sisältäsi jatkuvasti. Mutta on olemassa vielä jotakin syvempää, jotakin mikä hätkähdyttää, kun sen ymmärtää täysin. Ja tässä monet yllättyvät kuullessaan sen ensimmäistä kertaa. Niilo väitti täysin vakuuttuneena, että aika, sellaisena kuin me sen tunnemme, on harha todellisen luomisen kohdalla. Se, mitä kuvittelet aidolla tunteella, on jo olemassa rinnakkaisessa ulottuvuudessa, odottaen manifestoitumista sinun ulottuvuuteesi, odottaen, että sisäinen värähtelysi kohtaa sen taajuuden astuakseen kokemuspiiriisi. Sinun ei tarvitse vakuuttaa maailmankaikkeutta mistään. Maailmankaikkeudella on jo kaikki. Sinun tarvitsee vain vakuuttaa itsesi siitä, että sinulla on se jo. Se on todellinen avain. Se on se kultainen avain, jota useimmat eivät koskaan löydä, vaikka viettäisivät koko elämänsä sitä etsien. Mutta kuinka tämä toimii käytännössä? Sillä tähän asti kaikki kuulostaa kauniilta, lähes runolliselta, lähes liian hyvältä ollakseen totta. Ja tiedän tarkalleen, mitä luultavasti ajattelet juuri nyt. Olen yrittänyt visualisoida monta kertaa. Olen yrittänyt lausua voimalauseita kurinalaisesti. Olen yrittänyt uskoa kaikilla voimillani, ja silti mikään ei todella muutu ulkoisessa elämässäni. Ja tässä on paljastus, jota melkein kukaan ei sano sinulle selvästi. Visualisointi ei riitä. Voimalauseet eivät riitä. Pelkkä mentaalinen uskominen ei riitä. On olemassa puuttuva ainesosa,
unohdettu osa, joka muuttaa koko yhtälön lopputuloksen täysin. Niilo kutsui sitä täyttyneen toiveen tunteeksi. Ja ero on valtava, lähes sovittamaton verrattuna suosituimpiin moderneihin tekniikoihin. Visualisointi siinä mielessä, miten ihmiset sanaa yleensä käyttävät, on kohtauksen näkemistä mielessäsi, kuin katsoisit sitä ulkopuolelta, kuin olisit valkokankaalle heijastetun elokuvan katsoja. Mutta täyttyneen toiveen tunne on täysin erilainen, lähes päinvastainen. Se on astumista kohtauksen sisälle koko olemuksellasi. Se on sen tuntemista kaikilla aisteilla ja tunteilla, että olet jo se henkilö, jolla on se, mitä haluat. Et kuvittele saavasi jotakin tulevaisuudessa. Oletat, että olet jo saanut sen, että se on jo sinun, että se on jo osa sinua. Et unelmoi siitä, kuka voisit jonakin päivänä olla. Sinä olet juuri nyt, tässä nimenomaisessa hetkessä, tuo toteutunut henkilö. Kuvittele ero konkreettisella esimerkillä. Henkilö haluaa epätoivoisesti uuden työpaikan, jossa on parempi palkka, enemmän vapautta ja merkitystä. Manifestoinnin versio 1. Hän sulkee silmänsä joka yö ja visualisoi saavansa työtarjouksen, näkee mielessään hyväksymiskirjeen, kuulee rekrytoijan sanovan onnittelut puhelimessa ja tuntee hetkellistä iloa, joka haihtuu heti, kun hän avaa silmänsä ja näkee nykyisen työnsä todellisuuden. Versio 2. Niilon versio. Hän sulkee silmänsä joka yö ja nukahtaa tuntien syvästi, kehonsa jokaisessa solussa, että hän on jo tuo menestyksekkäästi palkattu henkilö, että hän on työskennellyt siellä jo kuukausia, että hänellä on jo tuo korkea palkka tilillään joka toinen viikko, että hän kertoo jo ylpeänä uudesta työrytmistään läheiselle ystävälleen kahvilassa. Tilan olettaminen täysin, ei tilan odottaminen passiivisesti. Niilolla oli iskevä lause, jota hän toisti väsymättä jokaisessa luennossa. Oleta täyttyneen toiveesi tunne ja pysy uskollisena tuolle oletukselle, riippumatta siitä, mitä ulkoinen maailma näyttää. Avainsana tässä on uskollisuus, sillä useimmat ihmiset innostuvat 3 intensiiviseksi päiväksi, tuntevat onnistuneensa, tuntevat taian tapahtuvan, ja sitten ensimmäisen fyysisen maailman esteen edessä he palaavat välittömästi vanhaan puutteen tunteeseen. He palaavat oletukseen siitä, etteivät he ansaitse, että se on mahdotonta, tai epäilyyn. Ja maailmankaikkeus, uskollinen käskyjen täyttäjä, alkaa välittömästi tuottaa puutetta uudelleen. Se on täsmälleen kuin istuttaisi arvokkaan siemenen maahan ja kaivaisi sen ylös joka päivä nähdäkseen, onko se jo kasvanut. Tietenkin se ei kasva. Se ei koskaan kasva niin. Siemenen on pysyttävä haudattuna hedelmälliseen pimeyteen, koskemattomana, häiritsemättä, kunnes se nousee pintaan omalla voimallaan. Oletuksesi tarvitsee täsmälleen samaa. Sen on pysyttävä haudattuna syvälle tunteeseesi muuttuvien ulkoisten seikkojen koskemattomissa, kunnes fyysinen maailma väistämättä taipuu ja järjestäytyy kokonaan sen ympärille. Ja tässä kohtaa kuvaan astuu toinen voimakas käsite, jota Niilo puolusti kiihkeästi. Ulkoiset seikat ovat menneisyyden varjoja. Toistan tämän, koska se on perustavanlaatuista. Ulkoiset seikat ovat menneisyyden varjoja. Kun katsot tyhjää pankkitiliäsi tänään, et katso todellista nykyhetkeäsi. Katsot viivästynyttä tulosta oletuksista, joita pidit yllä kuukausia, vuosia tai kenties vuosikymmeniä sitten. Tämänhetkinen oletuksesi tuottaa huomisen todellisuuden, ensi viikon, ensi kuun. Siksi on täysin mieletöntä antaa nykyisen ulkonäön sanella nykyistä oletusta. Se on elämistä vankina loputtomassa kehässä. Se on olemista niiden varjojen ikuinen orja, jotka itse heitit kauan sitten. Mutta on olemassa jotakin vielä vaikuttavampaa, mitä sinun on kuunneltava tarkasti. Niilo puhui tietystä tekniikasta, lähes salaisesta ja pyhästä rituaalista, jota hän itse harjoitti joka ikinen yö ennen nukahtamista. Tekniikasta, jota hän piti vuosikymmenten aikana kertyneen opetuksensa voimakkaimpana salaisuutena. Hän kutsui sitä unenomaiseksi tilaksi tai todelliseksi rukouksen tilaksi. Juuri ennen nukahtamista, siinä maagisessa ja ohikiitävässä hetkessä, jolloin mieli on valvetilan ja syvän unen välillä,
aivotutkijoiden kutsumassa hypnagogisessa tilassa, tietoisuus muuttuu uskomattoman vastaanottavaiseksi, lähes rajattomasti ehdotuksille alttiiksi. Järkiperäiset mentaalipuolustukset laskevat täysin. Kriittinen järki, joka normaalisti sensuroi ideoitamme, vaikenee kokonaan. Ja kaikki, mitä oletat aidolla tunteella tuossa etuoikeutetussa tilassa, istutetaan suoraan syvään alitajuntaan, ilman loogisen mielen sensuuria, ilman tavanomaisten epäilysten kuulustelua, ja sieltä se menee suoraan todellisuuden tehtaaseen valmistettavaksi. Niilo pyysi oppilaitaan rakentamaan joka yö ilman poikkeusta mielikuvan. Lyhyen, yksinkertaisen ja elävän kohtauksen, joka merkitsisi, että toive on jo täyttynyt kokonaan. Ei toiveen toteutumista itsessään, vaan jotakin, mikä olisi mahdollista vasta sen jälkeen, kun se on luonnollisesti täyttynyt. Esimerkiksi joku, joka halusi naimisiin, ei visualisoinut itse häitä. Hän visualisoi sormuksen tuntua sormessaan tehdessään jotakin arkista ja yksinkertaista, kuten pestessään astioita keittiössä tai juodessaan aamukahvia. Joku, joka halusi uuden auton, ei visualisoinut ostohetkeä autoliikkeessä. Hän visualisoi kätensä tutulla ohjauspyörällä ajaessaan tuttua katua kotiin päin. Kohtausta piti toistaa yhä uudelleen, joka yö taukoamatta, tuntien jokainen fyysinen ja emotionaalinen yksityiskohta, kunnes se saisi eletyn todellisuuden erehtymättömän sävyn, kunnes nukahtaisi kirjaimellisesti sen sisään, kunnes siitä tulisi osa yöllistä identiteettiäsi. Ja silloin, Niilon mukaan, maailmankaikkeudella ei ollut kertakaikkiaan muuta vaihtoehtoa kuin järjestää ympäröivä fyysinen maailma sellaiseksi, että tuo kohtaus tulisi johdonmukaiseksi havaittavan todellisuuden kanssa. Odottamattomia ihmisiä astui kuvaan ehdotusten kanssa. Hämmästyttäviä sattumia alkoi tapahtua. Mahdollisuuksia ilmestyi tyhjästä, missä aiemmin oli vain näennäisiä muureja. Mutta tässä on prosessin häiritsevin ja vähiten puhuttu osa. Kun tämä alkaa tapahtua jonkun elämässä, monet pelästyvät ymmärtämättä miksi. He tuntevat, että se tapahtuu liian nopeasti, että jokin ei ole oikein, ettei se ole luonnollista. He tuntevat, etteivät he todella ansaitse sitä, mitä ovat saamassa. He tuntevat vanhan ja syvän syyllisyyden nousevan sisältään, ja huomaamattaan he palaavat olettamaan tuttua puutetta suojakseen, ja kaikki purkautuu muutamassa päivässä. Maailmankaikkeus ei rangaise heitä mistään. Maailmankaikkeus yksinkertaisesti tottelee taas uutta hiljaista käskyä, joka sille annettiin. Siksi Niilo sanoi niin painokkaasti, ettei oletuksessa pysyminen ollut valinnainen hyve kurinalaisille ihmisille. Se oli ehdoton ero niiden välillä, jotka manifestoivat säännöllisesti, ja niiden välillä, jotka viettävät koko elämänsä toivoen saavuttamatta koskaan mitään. Uskollisuus tunteelle on hinta, jonka harvat ovat valmiita maksamaan, vaikka tuo hinta on paradoksaalisesti ilmainen. Ja nyt saavumme kohtaan, joka muuttaa aivan kaiken. Niilo Kotirannan keskeiseen paljastukseen. Hetkeen, joka erottaa ne, jotka kuuntelevat tätä opetusta pintapuolisesti henkisenä viihteenä, niistä, jotka elävät sen todeksi lihassaan ja luissaan. Niilo Kotiranta alkoi viimeisinä julkisina opetusvuosinaan ennen kuolemaansa vuonna 1972 sanoa jotakin, mikä järkytti jopa hänen läheisimpiä ja uskollisimpia seuraajiaan. Hän sanoi suoraan, katsoen yleisöään silmiin, sinä olet syy. Ei abstrakti maailmankaikkeus, ei Jumala jossakin kaukaisessa taivaassa, vaan sinä, oma tietoisuutesi, inhimillinen mielikuvituksesi. Koko luomakunnassa ei ole mitään muuta luojaa. Ota hetki aikaa sisäistääksesi tuo. Todella sisäistä se. Se ei ole kaunis metafora kotiin vietäväksi. Niilolle se ei ollut millään tavalla symbolista. Hänelle se oli kirjaimellista, ehdotonta ja vailla vivahteita. Jokainen ihminen, jonka olet elämässäsi tavannut, jokainen tilanne, jonka olet kokenut intensiivisesti, jokainen juhlittu onnistuminen ja jokainen valitettu epäonnistuminen ovat tarkkoja heijastuksia siitä, mitä oletat syvästi itsestäsi sisimmässäsi. Maailma ei tapahdu sinulle ulkopuolelta. Maailma kumpuaa jatkuvasti sinusta ulospäin, kuten aallot kumpuavat valtamerestä. Ja tässä on suurin vapautus, jonka tämä periaate tarjoaa sille, jolla on korvat kuulla.
Jos sinä olet todellinen syy, olet myös mahdollinen muutos. Kenelläkään muulla ei ole todellista valtaa elämääsi kuin sinulla itselläsi. Kukaan ei voi todella estää sinua miltään. Kukaan ei voi todella pysäyttää sinua. Ihmiset, jotka näyttävät olevan tielläsi, ovat vain eläviä heijastuksia niistä oletuksista, joita vielä pidät itsestäsi. Muuta sisäinen oletus ja ulkoiset esteet kirjaimellisesti katoavat, muuttuvat tai menettävät kaiken valtansa sinuun lähes yhdessä yössä. On olemassa vaikuttava todistus, jota Niilo kertoi eräässä kuuluisimmista luennoistaan ja joka sai kuulijoiden ihon nousemaan kananlihalle. Köyhä nainen, jolla ei ollut näkyviä tulevaisuuden näkymiä, asui pienessä vuokra-asunnossa Eirassa. Hän unelmoi intensiivisesti omasta talosta, tilavasta, puutarhallisesta ja valoisasta, mutta kaikki hänen ulkoisessa elämässään sanoi selvästi, että se oli täysin mahdotonta. Hänellä ei ollut säästöjä, hänellä ei ollut varakasta sukua, hänellä ei ollut vaikutusvaltaisia suhteita. Niilo pyysi häntä tekemään vain yhden asian, että hän joka yö ennen nukahtamista tuntisi fyysisesti sen tunteen, kun hän kävelee hitaasti oman talonsa huoneissa. Koskettaisi maalattuja seiniä, haistaisi vastavahatun puulattian tuoksun. Kuulisi ulkooven tutun äänen, kun se sulkeutuu pehmeästi hänen takanaan hänen palatessaan kotiin. Tuntisi sen hiljaisen ja syvän ylpeyden siitä, että on paikan laillinen omistaja. Hän teki sen. Joka yö, kertaakaan epäonnistumatta, koskaan poikkeamatta, antamatta tyhjän pankkitilin tai rästissä olevien laskujen määritellä yöllistä oletustaan. Kuukausia myöhemmin hän sai odottamattoman kirjeen, jossa ilmoitettiin merkittävästä perinnöstä kaukaiselta sukulaiselta, johon hänellä ei ollut juuri lainkaan yhteyttä vuosiin. Se oli tarpeeksi, täsmälleen tarpeeksi, ostaakseen sen nimenomaisen talon, jonka hän oli tuntenut yksinäisinä öinään, ja hän tunnusti myöhemmin kyyneleet silmissään haastattelussa. Todellinen talo oli lähes identtinen, jokaista yksityiskohtaa myöten, sen kanssa, jonka hän oli kärsivällisesti rakentanut tunteeseensa kaikkien noiden harjoituskuukausien aikana. Sattumaa, sanovat jotkut skeptikot. Poikkeuksellista tuuria, mutta Niilo vastasi aina samaan tapaan tyynellä hymyllä. Sattumia ei ole olemassa sille, joka todella ymmärtää lain. On vain väistämättömiä vahvistuksia sille, mitä on jo sisäisesti kylvetty. Ja tämä tuo mukanaan valtavan, aluksi lähes musertavan vastuun. Sillä jos kaikki on sinun oletustasi, silloin koko nykyinen elämäsi on tarkka heijastus niistä oletuksista, joita olet tietoisesti tai tiedostamattasi viljellyt vuosien ajan. Etkä voi syyttää ketään muuta siitä, mitä elät. Et etäisiä vanhempiasi, et korruptoitunutta hallitusta, et kriisissä olevaa taloutta, et toksisia entisiä kumppaneitasi, etkä epäoikeudenmukaisia pomojasi. Jokainen elementti, joka sinua tänään häiritsee, on saanut ravintonsa tietoisesti tai tiedostamatta niistä sisäisistä oletuksista, joita olet pitänyt itsestäsi, elämästä ja siitä, mikä on sinulle mahdollista. Kivuliasta kyllä, syvästi kivuliasta aluksi, mutta myös nopein tie aitoon vapauteen, sillä jos sinä loit tämän kaiken sisältäpäin, voit luoda sen uudelleen sisältäpäin, tästä päivästä alkaen, tästä yöstä alkaen, seuraavasta ajatuksesta alkaen, jonka valitset tietoisesti olettaa todeksi sisäisessä maailmassasi. Pidetään siis lyhyt tauko, jotta tämä kaikki todella asettuisi. Maailmankaikkeus kuuntelee aina, kyllä, se on ehdoton totuus, mutta se ei kuuntele suusi pintapuolisia sanoja. Se kuuntelee syvää tunnetta lausuttujen sanojen alla. Se kuuntelee hiljaista identiteettiä, jota kannat sisälläsi kuin näkymätöntä lippua. Se kuuntelee oletusta, jota pidät yllä silloinkin, kun nukut sikeästi, silloinkin, kun et tietoisesti ajattele mitään. Niilo Kotiranta jätti meille kultaisen avaimen, jota hyvin harvat uskaltavat todella käyttää. Sen ymmärtäminen älyllisesti ei ole monimutkaista. Se ei vaadi monimutkaisia rituaaleja tai mystisiä seremonioita. Se ei vaadi erikoisesineitä tai kalliita kynttilöitä. Se ei vaadi opettajia, jotka laskuttavat suuria summia paljastaakseen sinulle muinaisia salaisuuksia. Se vaatii vain yhden yksinkertaisen ja samalla tavattoman vaikean asian,
että oletat täyttyneen toiveen tunteen ja pysyt uskollisena tuolle sisäiselle oletukselle silloinkin, kun kaikki ympärilläsi huutaa kovaa, että se on mahdotonta, että olet hullu ja että sinun pitäisi luovuttaa ja olla realistinen. Jos tänä iltana, ennen kuin suljet silmäsi nukkumaan, annat itsellesi luvan astua tietoisesti kohtaukseen, joka merkitsee, että syvin toiveesi on jo täyttynyt. Jos tunnet sen kaikilla fyysisillä ja emotionaalisilla aisteilla, jos nukahdat sen sisään poistumatta siitä, teet täsmälleen sitä, mitä maailman menestyneimmät ihmiset ovat tehneet vuosisatojen ajan, olivatpa he tietoisia taustalla olevasta mekanismista tai eivät. Olet ohjelmoimassa sisäistä todellisuuden tehdasasi. Olet antamassa hiljaisen, mutta selvän käskyn kuuntelevalle maailmankaikkeudelle, ja maailmankaikkeus, uskollinen ja tottelevainen palvelija, alkaa hienovaraisesti järjestellä elämäsi pelilautaa antaakseen sinulle täsmälleen sen, minkä oletit niin suurella tunteella. Kysymys, jonka haluan jättää sinulle tänään ja johon toivoisin sinun vastaavan tämän videon kommenteissa, on tämä. Mitä sinä oletat hiljaa itsestäsi juuri tällä elämäsi hetkellä? Sillä olipa tuo sisäinen oletus mikä tahansa, vakuutan sinulle, että maailmankaikkeus kuulee sen. Sitä käsitellään jatkuvasti. Sitä valmistetaan juuri tällä hetkellä. Ja se ilmestyy väistämättä ennemmin tai myöhemmin, tavalla tai toisella, näkyvään ulkoiseen maailmaasi. Pelottaako se sinua syvästi vai innostaako se sinua valtavasti? Vain sinä voit vastata rehellisesti. Jaa vastauksesi alla kommenteissa, sillä muiden ihmisten sisäisten oletusten lukeminen on myös voimakas ja epäsuora tapa tunnistaa omat oletuksesi. Ja jos tämä video kosketti jotakin syvää sisälläsi, jos tunsit todella, että tämä ikiaikainen opetus tuli juuri sillä hetkellä, kun sitä tarvitsit, tilaa kanava ja aktivoi ilmoituskello. Seuraavassa tapaamisessa tutkimme yhdessä niitä erityisiä tekniikoita, joita Niilo käytti menneisyyden tarkistamiseen ja kirjaimellisesti sellaisten kivuliaiden tapahtumien uudelleenkirjoittamiseen, joita vielä kannat muistissasi, edistynyttä harjoitusta, jota hän piti jopa voimakkaampana kuin tavallista aineellisten asioiden manifestointia. Äläkä unohda tutustua rauhassa kuvauksessa olevaan linkkiin saadaksesi tietää lisää rikkauden koodista, joka näyttää sinulle askel askeleelta päivittäisten käytännön harjoitusten avulla, kuinka soveltaa kaikkia näitä periaatteita suoraan konkreettiseen taloudelliseen elämääsi. Sillä lain ymmärtäminen älyllisesti on ihanaa, mutta sen soveltaminen selkeällä suunnalla ja erityisillä työkaluilla on se, mikä todella muuttaa elämän pysyvästi. Maailmankaikkeus kuuntelee sinua tarkasti juuri nyt, kun luet tai kuuntelet näitä viimeisiä sanoja. Varmista, että se, mitä lähetät rinnastasi, on täsmälleen sitä, mitä haluat saada takaisin moninkertaisena. Seuraavaan videoon asti.